Yes. Eli tervetuloa katsoa Hypendin kolmatta. Katsoa ja kuuntele Hypendin kolmatta podcastia. Mä olen tänään vieraan Vaka ja Jimmy Vine. Pojat on varmasti monille nuorille tuttuja, varmaan vanhemmillekin. Isoja tällaisia nuoria vaikuttajia stadissa ja ehkä jopa Euroopassa ja Jenkeissä kaikkialla. Streetwear-skenessä. Mitä jäbät? Mitä kuuluu? Miten menee? Jees, vähän rapea. Mulle kyllä hyvä. Hyvä. Aloitetaan vaan suoraan mennään aiheeseen, eli vaatteeseen. Mikä on mikä sai teidät kiinnostua vaatteesta alun perin niin kuin nuorena? Puhutaan ihan junnun, että ei tarvi olla niinku viimeisen viikon. En mä tiedä, silleen vitu, ei saa olla haittaa, jos kirjoilla. Ei saa kirjoilla. En mä tiedä, silleen vitu luontaisesti. Tai silleen, se oli vaan ihan perusjuttu. Tai silleen, mitä vittu, totta kai mä haluan näyttää leijaa. Mutta oliko sulla junnun joku tiedätkö, juttu, mistä sä lähit? Mikä oli sillä lailla, että okei, nyt mä haluan olla leijaa. Sä lähit kengät. Milloin? Milloin about lähti? No ihan viitun skidin, koska se oli silleen mun broidilla oli aina kaikki hulluja vaatteet. Sitten mä vaan katoin niitä ja pöllin sen kyllä. Mitäs Jimmy? Mulla se lähti mun äitiltä ja mun veljiltä. Et mun äiti on aina silleen ollut tarkka, että mitä se laittaa itse päälle. Ja sitten kun ihailee vanhempia, niin sitten on kattonut sitä kautta. Ja sitten mun veljet oli silleen, mun toinen veli oli ehkä enemmän fruittari. Ja sitten mun toinen veli oli sellainen hoppari kautta. Joku metalli, se kuunteli Slipknottia, Kornia ja sit Marilyn Mansonia ja sit kaikkea Kanyea ja tällaista. Niin sit niiltä se on tullut. Mulla on täällä heti, niin kun sä sanoit broidin, niin mulla on täällä kysymyksiä, että minkälainen vaikutus Ibulla oli sun pukeutumiseen? No vitu iso silleen. Tai koska silti mä pöllin kaikki vaatteet. Niin. Just jotain vitu liian iso emisue. Tai tiedätkö, perus. En mä tiedä, koska se oli silleen, mä muutenkin, koska mulla on tosi paljon sisaruksia, mä aina sain mun sisarusten vanhat vaatteet, niin silleen, vähän se tuli niinku suoraan. Ei se edes ollut ehkä oma päätös, että mä otin sen vaatteet, vaan ne vähän niinku vaan tuli mulle. Mm. Niin sit suoraan mä olen pukeutunut niinku se, ja silleen, se NS avasi mulle se, tietysti skene. Ja sitten oli seuraava just Jimille ja sulla, että mikä vaikutus Joensuulla. Ei se Joensuulla, kun Seinäjällä oli se. Mulla menee aihe sekaisin, niin ei ole sama asia ollut. Ei ole sama asia. No melkein. No en mä tiedä Seinäjoella silleen. Ehkä se, että no just mun veljet on niinku isoin vaikuttaja, mutta musta tuntuu, että se, että silleen, siellä aina kaikki näytti samalta, silleen yläasteella, ala-asteella, kaikki näytti samalta, niin sit mä halusin jotenkin erottua ja mä rupesin kiinnittää siihen huomiota. Että sit tuli loka alkuun, mutta en mä tiedä. Mm. Niin, oliko se vaikea, että sit siellä erottu tai sillä lailla? Ei se vaikea tullut erottua. Tai niinku, että oliko se sulle ihmisenä vaikea? Tai ei, mä tunsin semmosia tyyppejä, joilla ei vittuiltu, niin sit mulle ei vittuiltu. Eli oli guns. Pystyit rauhassa olemaan. Shooters. Valeja. Ja teillä molemmilla on omat brändit. Joo. Niin, mikä teidät sai niinku aloittaa teidän brändit periaatteessa? En mä tiedä. Silleen periaatteessa vitun leijasta tuli brändi Anna, tai silleen vitu vahingossa. Se oli eka just joku IG-kirppis. Sitten mä vaan tein joku vitu Soulja Boy-paidan. Sitten yhtäkkiä kaikki halus sen. Ja sitten mä vaan olin, oh shit, että se voisi tehdä vaatemerkki. Mut silleen kyllä mä oon aina halunnut tehdä vaatemerkki. Tai mä oon aina halunnut tehdä vaatekaupan. Ja silleen, mut silleen mä oon myös miettinyt, että mä haluan joskus tehdä vaatemerkin. Mä oon viitun iloinen, että mä en tehnyt sitä aikaisemmin, koska mulla oli vitun titsu juttu. Silleen, että mä oon niin iloinen, että mä en tehnyt sitä. Voitko sanoa mitä oli? Ei. Mitä nimi oli ennen? Ah, vittu. Mikä se Frank-nimi oli? Ei, Anna ei sitä. Liittyykö sä jotenkin Paul Frank? Ei, mä. Yksi oli silleen, vittu, no future. Silleen, mikä vittu toi on? Mä olin ihan vitun paha. Sitten oli kans, mulla oli no future. Sen mä tein yhden Nicolas Chiariellon kanssa. Meillä oli semmonen plan, että mä tehdään semmonen merkki. Sitten oli kans flex oli yksi. Mikä vuosi toi? Toi on äijä joku silleen 2015. ei 2015, 2014 ehkä jopa. Silleen. Oli no future. Sitten oli flex 3XL. Sitten oli
vittu. Thanks. Sen jälkeen tuli Babyface ja sitten vitun leija. Mistä Babyface Backs-nimi tulee? En mä tiedä, mä halusin jonkun leija IG-nimeen. Mm. Se oli vaan niinku... Joo, ja jengi aina sanoi, että mä oon söpö. Niin sä mietit, että se menee hyvin. Okei. Mitäs Jimi? Mullakin se tuli silleen vahingossa, että mä oon silleen käynyt taidekoulua aina ja tehnyt keramiikkaa ja maalannut ja tehnyt sarjakuvia ja vaikka mitä tollaista silleen piirrellyt. Ja sit mä olin yläasteella niin tylsistynyt, että mä vaan rupesin piirtämään mun omiin vaatteisiin ja kaikkiin teepaitoihin ja tollasiin. Niin sit siitä vähän niinku tuli vahingossa vaatemerkki. Ja mä vaan kirjoitin silleen mun IG-nimeä niihin vaatteisiin. Silleen. Joo, mä muistan, mä just niihin aikoihin bongasin sut jostain IG:ssä. Mun piti just ostaa sulta vittu lohikäärmefarkin. Miten te olette tutustunut? No, varmaan Vladiksen ja IG:n kautta. Joo, silleen, että me ollaan oltu tuttui IG:n kautta silleen vitun pitkään. Ja silloin me eka kertaa nähtiin siellä vitu Good Kicks Block Partyssa. Sulla oli se vitu allergiahuppari, mä muistan. Mut Raffit, kukaan ei käyttänyt. Mutta se LRG-huppari on viiton sairas, mä vieläkin muistan sen. Siis onks nää hypendi blockpartit? Ei. 2015 varmaan tai vuosi. Siellä missä esiintyi Fisu, sit se äänentoisto kussi, sit koko yleisö lauloi tonnia. Tää oli vitun iconic, tää oli vitun hullu juttu silleen. Mut se oli kyllä, mä muistin, se oli semmonen hemo kokoontuu. Joo, niin oli. Siellä oli kaikki. Mm. Silleen, siellä oli joku Jimmikin, mitä vittu. Se oli mun ekoi kertaa stadissa. Silleen, Vladis vaan pyysi mua sinne. Vladis pyysi mutkin. Silleen, silloin mä en edes vielä hengannut noitten äijien kanssa. Tai silleen Vladiksen tai keitten kanssa noitten. Sitten Vladis oli, äijö, tuuks meidän kanssa johonkin tonne? Mä olin muutenkin menossa sinne. Mm. Se oli vaan, äijö, tuuks meidän kanssa tonne? Sitten mä menin ja sit asti tyyliin mä oon hengannut niitä. Niin tota... Mistä Jimi Vain nimi sit tuli tai mikä siinä oli niinku pohjalla, että sä halusit alkaa, että sun niinku brändi oli sit sun niinku IG-nimi myös? No siis, kun silleen, mä oon ajatellut itteni silleen taiteilijana tai silleen en mitenkään, että on vaatemerkki. Ja sit niinku mä vaan koitin keksiä jotain IG-nimiä. Mä en itse asiassa, mä olin silleen hemmo aitopää. Mä ajattelin, että mä en tee ikin IG-tä. Okay. En mä tiedä. 2014 mä olin vielä silleen, että mä en tee ikin IG-tä. Ja sit mun yksi Seinäjoki-kaveri, Keskisen Joona, niin se teki mulle niinku IG. Ja sit sen nimi oli joku Jimi Sarmo. Ja sit se ei vaan ollut leija. Ja sit IG ehdotti siihen, että mitä jos Jimi Vain. Ja sit mä vaihdan se. Kun tietysti kaikilla on joku Jimi Vain, Jimi taas, jotain tällaisia, niin sit IG ehdotti Jimi Vain. Sit mä olin, että mennään tolle ihan sama. Ja sillä mennään vieläkin. Yeah. Mä muistan niitä sun ekoja, tai ei, ne ei ollut varmaan ekoja, mutta niitä sun kaikki printtipaitoja, mitä sä teit. Mä muistan silloin, mitenköhän sit on, kun mä näin sit ekan kerran 2016. Varmaan, joo. 2016 blogeina mä sain sut sellaisen paidan. Se oli hullu. Mä myin niitä repusta silleen 100 kappaletta niitä paitoja. Joo. Vitu aito räppi meini. Mut mä muistan, ne oli hemo eri, tai siis sillä ei kukaan tehnyt sellaisen printtejä. Missä oli se kroppa, niin se oli hemmo siistiä ja kaikki ne. Niinku, niissä oli jo silloin tosi silloin niinku erilainen vibe sellaiseen niinku printtikamaan, mitä jengi teki. Ne oli aina kunnon mietitty, verrattuna kaiken muun sinne. Niin, et jengi teki sellaista perus printtiä. Mut siihen aikaan jengi käytti paljon sellaisia, just kaikki käytti. Kaikki halus semmoisen vitun perus. Mut se, että mä oon aina fiilannut niin paljon kaikkia bändipaitoja ja kaikkia silleen bändigraffoja, niin sit ehkä se on tullut sieltä se estetiikka ja ehkä se näkyy. Niin et sä et miettinyt silleen, mikä myy vaan silleen. Niin, et mikä näyttää leijalta mun mielestä. Samalla lailla mä teen mun brändikaan nykyäänkin, että mä mietin mitään, mikä myy tai mitä. Te molemmat teette Vladiksen kanssa hommia paljon yhdessä, niin mikä teidät sai niinku alkaa haluta tekemään artistin kanssa tällaista yhteistyötä? Mä tiedän, se on silleen alkanut, tiedätkö, vaan silleen, että friendit hengaa. Ja sit toi meidän hengaaminen on sitä, kun me silleen vaan tehdään jotain. Se on vaan lähtenyt sitten, että joku tyyppi pystyy tehdä tätä, joku tyyppi pystyy tehdä tätä. Niin sit me pystytään yhdessä tehdä tää. Tai tiedät silleen. Luonnollisesti. Joo, koska kaikki artistit ainakin, tai tyyliä kaikki artistit, kenen kanssa mä itse oon tehnyt mitään, on silleen frendejä. Mä en oo pahemmin tehnyt keittenkään silleen. Onks tullut paljon kyselyitä teille molemmille silleen niinku? Joo, mut
enemmän musta ehkä jengi ei sille kelaa, että on saatu vielä. Tai niin. Että jengi ei edes kehtaa koodaa, koska ne kelaa, että silleen on vitu. Perussuomi-meininki. Joo, niin. Tai silleen, en mä tiedä, onko jengi vitu ujoja vai silleen kelaaks ne, että on vitu exclusive meininki, että silleen ei edes ole NS markkinoin. Mm. Olisiko ketään sellaisia artisteja Suomessa, kenen kanssa te haluaisitte tehdä duunia? Miksei? Tai silleen... Niin, onko nimetä? Kisuan leija. Kisuan leija. Mm. Onko muita? Mä tiedän. Miklun kanssa me ollaan puhuttu jotain, että tehtäis JVGn kanssa ollaan puhuttu, että tehtäis jotain. Mut en mä tiedä. On Suomessa paljon leijoartisteja, jotka voisi tehdä, mut ei silleen... Ois semmosti. Niin. Ja nyt mä silleen teen vähän tollasia juttuja nyt silleen jenkkiartisteille tällä hetkellä. Okei, okei. Onks nimetä ketään, saaks puhua mistään tollasista jutuista vielä? Mä en tiedä, saanko mä puhua. Älä niin. Mä en tiedä, saanko mä puhua. Parempi, että jengi on. Mutta sama jäi, kelle mä oon tehnyt aikaisemminkin jotain juttuja, ja sit on paljon uusia jäi. Onko se ollut sulle luonnollista niin kuin tehdä sit noiden kautta? Tai sillain, niin kuin, että mikä fiilis sulla on jäänyt, kun sä oot päässyt tekemään niin kuin oikeasti isojen tyyppien kanssa juttuja? Sä oot kumminkin tullut ihan niin kuin pikkumestasta Suomesta, mistä niin kuin, jos sä kysyt joltain jenkkityypiltä, että tiedätkö, missä Suomi on, niin varmaan monet osaa niin näyttää. Jep, kartaupunki. Niin. Minkälaista se on niin ollut sulle? Se. No en mä tiedä sen niin ensimmäisen, kun mun ensimmäinen niin tollanen kontakti oli Karti. Tai itse asiassa mä oon tehnyt 6ix9inelle kannen 2014 sen johonkin se julkaisuun. Siinä oli 30 000 kuuntelukertaa. Se on poistanut sen biisin. Mutta se löytää YouTubesta sen biisin vielä. Mulla on DM, että siellä on se kansi siellä meidän DM. Se on vitun rumu. Miten totta? miten toi tuli? Miten toi linkap syntyi? Me oli joku yhteinen niin kuin tuttu IGs, joku Luna, joka asui sillä ja jenkeissä. Sitten mä olin sen kanssa jotain koodannut. Sitten se vaan oli, että mun frendi tekee musiikkia. Mm. Että tee sille joku kansi. Sitten mä tein. Ja siihen aikaan mä en edes tehnyt tietokoneella mitään. Mä piirsin sen käsin sen kanne. Ja se on ihan vitun ruma, mut... Kyllä sä olet. Mut silleen, kyllä... Mut vitun mä oon tehnyt 6ix9inelle kanne. Kyllä. Tota, mut siis, niin... Ton sen kartijutun jälkeen, niin ei mulla ole silleen... Tavallaan, koska se oli niin frendi, tai on silleen, että niinku se heti kysyi, että missä vitussa asut ja mikä vittu on Seinäjoki ja mikä vittu on Nurmo, kun me puhuttiin. Mä siis en edes ole Seinäjältä, mä oon Nurmosta. Niin jotenkin silleen se, sen jälkeen ei ole jännittänyt silleen mitään artistikohtaamisia tai mitään tollasia, niin sit se on vaan silleen, niin kuin tekisi frendille töitä ja silleen ollaan samasta maailmasta kuitenkin niiden ihmisten kautta, niin kauan teemme. Top 3 kengät, sneakerit, mitä on? All time. Molemmat saa. Vainit, Babes that Affit. Mitkä vainit, eli Jordanit vai niitä on eri? Mitä ei nää. Aika jalasti näitä. Onks tää tuotesijoittelu? Se voi olla jäädä. Vainot ones. Ja sit, no vittu, on ok, unohdetaan Affit. Vainit, Babes that Jamsit. Jamsit, okei. Okay. Kyllä mulla olisi aina mieluummin kokonaan valkoiset Babes that kuin kokonaan valkoiset Affit. Eli kokonaan valkoiset Jamsit kuin kokonaan valkoiset Affit. Eli kaikki, missä on jotain vibea. Mut ne vittu mitkä vaan silleen bootleg Nike. Tai silleen Nikeista vähän inspiroituna. Mitä Simil? Sellainen on mun omat kengät. Sit nää Alixit. Mä rakastan näitä kenkiä. Mä käytän näitä legit melkein joka päivä. Mun pitäis ostaa toinen pari näitä. Sit kolmas. Mulla on yhdet semmoset, mä en tiedä mitkä ne on, mut ne on Raffi ja Adidaksen semmoset. Onks ne sun lemppari? Ei, ne on mun lempikenkä kaikista. Come on, bro. Ei. Ne vanhemmat. Joo, ne on vitun vanhat. Mut. Ne, jotka näyttää skidisti jotain avaruusaluksia. Niin. Ne on tehty jonkun blazerin pohjalta silleen, se kenkä. Se on vaan siis, se ei ole mikään silleen oikea kenkä, mutta mä vaan rakastan niitä kenkiä. Silleen, hullaa.
No, mä pakko sanoa ne. No ei mun silleen lempikäli. Jatketaan täällä top 3, eli top 3 vaatebrändit. Jos ei saa sanoa omia. No mitä vittu? Jos ei saa sanoa omia. No äijä, mitä vittu? Voit sä olla eka? Vittu bro. Babe. Onks uusi babe sun mielestä? Ei, missä? Nigo babe. Nigo babe, joo. Kyllä. Sitten mä fiilistelen niin paljon muita merkkejä. Se on kyllä paha, alkaa itekin miettiä. Minkä mä pystyn sanoa, että tää on mun lempimerkki? Koska just esim. Sanoo babe, niin en mä voi sanoa, että babe on mun lempimerkki. Mut silleen, niitten joku aikakausi on silleen. Niin, silleen, ei oo silleen, onpa vaikka silleen lempimallistoltaan niinku suunnittelijalta, mutta ei oo silleen lempimerkkejä. Mut number 9 mä fiilaan vitusti. Yeah. Mulla on nytkin farkut ja paita. Mulla on aina number 9 farkut. Yeah. Eli japanikama. Joo, kaikki japanikama. Tai silleen, koska ne tekee just vitus muuta ei farkkuja. Ja Evi, en mä tiiä, vittu, ei kyllä. Ei Evi sua enää vai. No niin, ties, mitä vittu. En muista sanoa, että mun lempimerkki on joku, jonka vaan, jolla siistei farkkuja. Miten Simi? No sulla on Vivin Westwood kyllä ollut aina. Vivin Westwood ja Alex. Ja vaikka Margiela. Margiela, okei. No ehkä, en mä tiedä, että tää ehkä vähän jotenkin, tää on mun mielipide. Mut sillä lailla, että sä oot ollut isosti tuomas niitä marmeja. Ei toi mielipide. Sä näet sen silleen, vittu, se näkee siitä, että milloin mä aloin tekee tätä juttua ja milloin niiden stokki meni ylöspäin. Nää on fakta. Ei, sä näet pörssistä. Ei, toi näette tilastot, legit. Toi ei oo mielipide. Se näkee tilastoista, se on silleen fakta. No ei ne kyllä yhtäkkiä valkanut. Niin, koska mä muistan sen. Ja koska äijä, mä myin niitä vitun farkkutakkeja joku 20 kappalet silleen. Ja myin silleen vielä monille semmosille tyypeille, jotka vaan vei sitä eteenpäin. Esim. Mä myin pinkkupinskulle joku 7, toi oli vitu iso cap. Mä innostuin niin paljon vaan cappaa. Mä myin sillekin esim. Joku 4 semmoista. Ja silleen se on vitu iso. Niin sekin vaan nostatti sitä varmaan omalla tavalla ehkä jopa enemmän kuin mä. Tai silleen, koska silloin vaan niin iso silleen, tiedät sä, katsojakunta. Just silleen, jollain sun vitu luokan Eemelillä on, voi sanoa se. Että kun kaikki tietää sinne, ei se ole enää niin leijuttu. Kun viime jaksossa meillä oli just se tumppi vielä, kun se pyöritti Grey Markettiin. Niin että Diamond oli sika hieno, siisti juttu silloin joskus. Mutta sitten kun se tuli Suomeen, niin sitten sä sanoit, että siitä tuntui, että kun tuli Suomeen, niin kaikki suomalaiset tuli silleen, että ei enää. Että onko teidän mielestä yhtään tolle, että kun Suomeen tulee vaikka jotain myyntiä, jotain oikeasti siistiä, niin meneekö siitä millään tavalla niin kuin maku tavallaan? No, mulla ehkä jopa vähän menee, koska silleen, mä tykkään silleen, että mulla on jotain päällä, se kertoo, että mä tiedän, mä vähän niin kuin tiedän tämän jutun, tai silleen, omalla tavalla silleen, että ns. Mä hiffaan. Niin sit kun se on kaikilla ja ne ei ehkä hiffaa, että se on vaan semmoinen silleen, että kaikilla vaan on sitä, koska sille ei sitä saatavilla, niin ei se musta enää, se ei ole yhtä silleen juttu. Mikä teillä on ollut, niin kuin, tai ehkä enemmän Bakalle suunnattu, kun sä oot asunut Seinäjoella, mutta mikä sulla on ollut niin kuin eka kauppastadis, missä sä oot sillä käynyt? Ei, Tetuan ja Popot. Koska Popotissa mä astin mun ekat lenkkarit silleen itse, tai silleen, että mä ns. Muka, tai ei omilla rahoilla, mutta silleen omilla rahoilla. Niin. Mä astin sieltä semmoset kelta-mustat dunkit, just tosta Isorovalta, se oli vitu hullu juttu. Ja sit Tetuanissa. Näin kävi junnon. Siellä oli just Jamsei ja Fittereet, se oli silleen vitu karkkikauppa. Oliks Pop-up, myytiinkö siellä Jeremy Scottin Addo? Myytiin. Siellä on kaikki spessi, se on vitu hullu. Vittu mä ärsytän, että se lähti. Mä muistan sen, se on mullakin. Ja sit toinen on just Shop Tetuan. Eikö sulla Shop Tetuan siellä? Ja se oli vitu niissä, siellä oli niitä... Siinä oli se seinä, joka oli täynnä niin kuin fittedejä ihan vitusti. Sitten aina kun mä tulin stadiin, niin mä ostin yhden fittedin. Sitten mulla oli loppujen lopuksi ihan helvetisti niitä. Sitten ne meni yhtäkkiä pois muodista ja sitten ne on kirpparilla kaikki. Eikä ole se asematunneli. Onko sit vielä? Mä en tiedä, voiko tälleen sanoa. Mä muistin, että siitä oli hemostori joskus, että se on feikki Tetuan. Joo, niin oli. Niin, kaikki siellä on feikki Tetuan, mutta siellä myytiin just ns. Vähän feikkiä kamaa. Tai tiedätkö? No nämä oli sama, mitä saa saada marketista. Mut mä en tiedä, ei, se oli fake word. Se oli fake word. Kyllä se oli feikki Tetuan. Mä muistan vaan, että se oli joku hemostori. Se oli se nimi, se oli feikki Tetuan. Kukaan ei voinut käydä siellä sen takia. Mut joo. En tiedä mikä niiden vibe on tällä hetkellä. Kyllä kaikki on käynyt joskus hakea sieltä lippiksi. Joskus kyllä. Niin mä hain viikko sitten sieltä tyylin fittedin.
feikki, tai en mä tiedä. Niin, niin onko se feikki. Mut joo. Sit mikä on yksi Grail biisi, mitä teillä ei oo vielä, mikä te haluaisitte saada tai ostaa? Undercoverin se luoti vyö, semmonen sateenkaarilla. Viitoisa. Mä just näin sen myynnissä. Oikeesti? Joo, joku, mä en muista, se oli ehkä 3 hudaa. Oikeesti? Joo, eli et ei edes paha. Ei yhtään. Se oli tyyli se Silver League tai joku joku mistä. Miten vakaa? Vittu, ei, en mä tiedä, bro. Joku, mä halusin ne vittu undercover farkut, ne 85-mat, ne vittu arts and crafts farkut, ne vittu, jotka on ihan täynnä kaikkea paskaa. Seuraava taas vähän hyppää aiheesta pois. Miltä se tuntuu, kun junnut kattoo teet ylöspäin niinku influenssereina tai tällaisen niinku muotivaikuttajina? Miltä se tuntuu teistä? Luoksi teille paineita tai sillain niinku, mikä fiilis teillä on siitä asiasta, että teitä niinku syynätään aika paljon, että te olette niinku kovas haipis junnuille. Just, et, no, mitä mä oon ollut teidän molempien kanssa vaikka blogfesteen, niin tulee teet siihen haluu kuvia. Ja sillä, että te olette vähän niinku samassa roolissa Suomessa, kun tiedätkö vaikka artistit on periaatteessa. Niin. Tiedätkö siinä? En tiedä, toi on aika läppä juttu. Musta tuntuu, että ei Suomessa ole ennen ollut tommoista. Niin, mä olin sanonut, silleen, että ei Suomessa ole ennen niin tollaista. Ja toi on vitu häröä, tai silleen ns. Vitu outoa. Niin, no, silleen mä oon semi ujo äijä, ja sit aika paljon tulee just ottaa jotain silleen, Jimi, voiko ottaa kuva, niin sit siinä ei oikein tiedä, miten olla. Mut niinku, onhan se tietty niinku ihanaa tai silleen. Jep, se on siistiä. Niin, ei mua silleen haittaa, ja tietty niinku arvostaa huolella, että niin silleen. On se vähän outoa. En mä tiedä, ei mun mielestä. Kyllä mä oon fanittanut jotain silleen artisteja, suomi-artistejakin pienenä. Ja silleen mun mielestä se on sama asia fanittaa silleen jotain, jotka tekee niiden mielestä silleen oikeita juttuja. Mä sanoin, että se on silleen, se juttu on outo, mutta se tuntuu itselleni vähän oudolta. Niin. Luoksi teille paineet? Sillä teidän pitäisi olla jotenkin tietyllä tavalla tai jotain. Koska en mä löikin mitään hemotia, että sä roolimalleja tai silleen. Joo, mä oon silleen oma itteni. Joo, en mä silleen, en mä aio mitään leikkiä, mitään, tiiätsä. Tää on musta mallia, tiiätsä. Se on oma taivu. No mietittekö te jotenkin, kun te vaikka laitatte IG:ssä jonkun postauksen tai jotain, niin mietittekö te sitä sillä lailla hirveästi, että mitä sitten vois vaikka se on? Niin, tai mitä te laitatte. Ja mietin joskus, että mitä mun äiti sanoo tästä, mutta seuraa mua IG. Kaikki miettii. Niin, mutta se ymmärtää. Onks mun äidille jo IG? Mut mä en kyllä pahemmin mieti, mä vaan postaan. Mä mietin vaan, en mä mieti silleen mitään tommoista, että mitä joku voi miettiä tossa. Mä vaan mietin, että sillä että kantsiks mun laittaa tämmösiä juttuja vielä vai sillä tai tämmösiä strategisia juttuja. No mitä mieltä te olette nyt tästä, sulla on ainakin hemo TikTok-hyppi. Mitä mieltä te olette tästä uudesta vallankumouksesta? Tää ei vitun leijä. Joo, se on leijä, mutta se ei vaan oo mun paikka. En mä oo se äijä, joka kuvaa mitään videoita. Musta se on hyvä juttu. Koska se on vitun hyvä platform, koska se, tai silleen, se on vähän niinku, se on niin easy. Se vähän yhdistää, että se on kuin IG ja YouTube. Näettekö te siltä tulevaisuutta? No en mä tiedä. Musta tuntuu, että se selviää kohta silleen. Tai että sen TikTok vähän näkee, että miten se muuttuu. Tai TikTok on alettu bannaa aika isossa. Intiassa. Mut onks? Niin. Intiassa se meidän Jenkeissä on puhuttu. Mm. Mutta Jenkeissä on puhuttu, mutta tapahtuu. Niin, sille, ei sano. Siinä on aika iso paine. Niin. Koska äijä se ei ole pyörittää tämä musa-industry, ihan kuin ne vittu tänne. Ei jengi anna ton mennä läpi, koska se olisi niin iso älä vaan monella tavalla. Super iso kysymys. Missä näette ittenne 5 vuoden päästä? Samoin juttuja, mutta 100 kertaa isompaa. Jep. Easy. Samoin äijien kanssa jossain vaan eri hollissa. Mitä te näette sillä lailla, mitä te voisitte niinku jatkaa? Tai sillä lailla, että viedätte isommaksi? Joka projekti, mikä me ollaan laitettu ja mitä me laitetaan ulos, on aina toista niin kuin sitä vanhaa projektia isompi. Olisi sitten vitulle ja sitten kyse tai vainista kyse. Ne, sille, en mä tiedä, mun mielestä menee silleen luonnollisesti, ei toi edes tarvitse miettiä, toi vaan menee. Ja sitten jos jossain kohtaa se ei enää mene, niin sitten se ei mene, sitten keksitään jotain muuta. Ja sitten silleen, että on diipimpi juttu. Tai kuitenkin niin kuin mä ainakin teen tätä juttua niin kuin täysin itseäni varten. Ei mulla ole mikään silleen. Kyllä. Te teette paljon, eikö teillä ole yhteinen studio?
teette paljon yhdessä juttuja? Meillä on studio, mutta me ei ole käyty siellä puoleen vuoteen. Okay. Se on vaan mun himas koko ajan kaikki. Sillä aie mitä vittu, meillä istuu tossa, vittu, niin. Tossa nurkan takana on studio, mutta mä oon käynyt siellä kerran tässä kuussa. Vittu, kerran tässä kuussa. Viime kuussa mä kävin siellä 2 kertaa. Mä en ole legit käynyt siellä puoleen vuoteen. Jep, legit. Ennen siellä oltiin joka päivä. Silleen Jimin unirytmikin meni paskaksi vitu studion takia. Niin, fäks. Yeah. Mut silleen ennen me oltiin siellä joka päivä yötä päivää, mut nyt silleen, kun mä en enää paina itekään niitä paitoja, niin silleen. Okei, okay. Sulla on nyt joku, joka duunaa niitä sulla? Joo, tai me siirrettiin tuotanto silleen tehtaille, yeah. Silleen ulkomaille. Okei. Okay. Ennen, no tähän asti kaikki mä oon painanut vittu omin kätösin siellä vittu kellarissa. Mm. Ja samoin ne mun, silleen mulla oli se pikku droppi siinä yhdessä kohtaa, niin ne painat on silleen kans meidän painamia ite. Mm. Kyllä. Mut silleen nyt on siirretty tuotanto muualle, silleen parempiin mestoihin, että se on laadukkaampaa ja silleen. Mut silleen, ei hommat oo silleen periaatteessa muuttunut, me vaan tehdään nyt silleen mun himas ja sit jossain kahviloissa ja tolleissa paikoissa niitä samoja juttuja, mut se studio nyt vaan on meillä. Ja kyllä sit tulee hyötyä taas sit, kun on semmonen. Niin tulee. Yhtäkkiä sitä tarvii vitosti, mut silleen kesällä ei oo jaksanut jotenkin olla jossain vitun maanalla. No mä tunnen teidät molemmat ihan ystävätasolla ja oon kuullut näitä tarinoita, mutta ehkä kuuntelijoita kiinnostaa kuulla. Kertokaa sairaimmat kokemukset kautta muistot Pariisin muotiviikolta. No, mulle tuli niinku shokkina se, että niinku mä pääsen minne vaan siellä. Tai silleen, että niinku me käveltiin näytöksiin vaan sisään. Ei meillä ole mitään kutsua välttämättä, mutta sitten niinku sanoi, että moi Jimi vain, sitten ne oli silleen, että okei. Ja silleen toi oli aika sairas juttu. Että niinku siinä silleen huomasi sen, että kuinka pieni maailma ja kuinka pienet piirit siellä on. Ja silleen ylipäätään se, että me oltiin niinku Aliksin näytöksen backkärillä sen niinku jutun jälkeen, niin se, että niinku siellä jengi tunnistaa mua ja tulee silleen juttelee ja siinä just jutteltiin, tai Zack Bia tuli moikkaamaan ja sit siinä oli semmonen hauska tilanne, että mä näin, että Young Bands oli siellä. Sit mä tiesin, että se tietää, mutta se on jotain tykkäillyt mun kuvista ja tollaista. Sitten mä olin silleen, että no mä menen juttelemaan sille, sitten menin, koputin sitä olkapäähän, oli, että mitä äijä. Sit se oli silleen, että oh shit, mitä äijä. Sitten me jotain jauhettiin siinä hetken aikaa. Sit sille tuli FaceTime-puhelu ja se vastasi siihen tälleen ja sit se vaan katsoi sitä puhelinta, siihen tuli joku äijä, sit se äijä vaan sanoi, että joo, että oot sä puhunut jo sille kenkätyypille. Sit Young Bands meni ihan punaiseksi, sit se vaan antoi sen puhelimen mulle, ja sit mä puhuin sen jonkun äijän kanssa niin kuin siinä FaceTimeissa. Ja niin, en mä tiedä, silleen ylipäätään silleen, se oli silleen silmiä avaava reissu. Mulla oli se, kun me oltiin, tai se oli vittu hauskaa, että me oltiin silloin ekan kerran Pariisissa. Silloin, vittu, oliko se 2017? Sitten silloin silleen, Jimikään ei ollut meidän messissä silloin. 2018. 2018. Kaikki oli silloin vielä ihan viitusti pienempää. Me oltiin silleen aika vitu junnui, tai silleen vitun, tiiätsä. Se oli eka kerta, kun me oltiin siellä. Kukaan meistä ei ollut ikinä ollut Pariisissa. Me oltiin silleen, että mikä vittu tää maailma on, tiiätsä. Sitten me oltiin eka jossain Mark de Noirin, Mark, mikä vittu onkaan, joo. Me oltiin itse jossain bileissä. Se oli jossain semmoisen hotellin autotallissa. Se oli vitu siisti. Sitten me oltiin siellä. Sitten kaikki siellä oli silleen, me kyseltiin joltain jengiltä silleen, että mihin jengi on menossa tästä. Kaikki oli silleen, että me ollaan menossa kartin keikalle. Se on jossain Lac de Paris. Se oli siellä. Sitten me ollaan silleen, oh shit, mennään mekin sinne. Me seurataan sitä silleen, ihmisvyöryä, joka lähtee sieltä. Me hypätään metroon. Me mennään sille siihen mestoille. Me tullaan ulos. Me mennään se mesta eteen. Siellä on ihan vitusti jengiä. Mietitään silleen, ok, mikä keissi silleen. Miten me päästään ineen. Minä ja Vladis, me tungetaan silleen niiden ihmisten läpi. Essu enää Fuge Venassiin vähän taempaa. Me tungetaan ihmisten läpi. Mennään sille pokelle. Silleen, että joo, että päästään me sisään, se on vaan, joo, 600 euroa. Me oltiin vaan, herää, ja mitä vittu. Me jengin budjetti koko matkalla oli 600, silleen, mitä vittu, keit me ollaan. Ja kun maksataan, annetaan, se on, joo, 600 euroa, siellä, kiitos, mennään johonkin klubille. Sitten me oltiin vaan, vittu. Sitten mennään siihen ulos.
Sitten että sit kävelee vittu kaikki ohi silleen. Siinä menee jotain silleen... Hemo... Siinä on joku vittu Gigi Hadid, tiiätsä, vaan kävelee tiiätsä, inne. Siinä on joku Kevin Durant ja silleen kaikki vaan, jengi vaan kävelee ohi. Me ollaan äijä, meidän pitää mennä tonne ineen silleen. Miten vitus me päästään? Me mennään siihen, me ollaan siinä ulkoon, me kaikki kautta toisin. Me ollaan silleen, että äijä, että meidän on pakko päästä tonne ineen. Silleen, että me ollaan vittu joskus junnun sniikattu johonkin festareille ineen. Että silleen ihan sama, kuka edes tunne meitä täällä. Silleen, jos me jotain mokataan, ihan vittu sama silleen, keit me ollaan. Sitten me oltiin silleen ok, että tiiätsä, että me ei voida päästä kaikki silleen. Meitä tuli 6 ihmistä. Siinä oli minä, Essu, Fuge, Frank, Vladis ja minä. Niin. Mä sanoin minä 2 kertaa, en mä vittu tiedä. Mut meitä tuli joku 5 tai 6 ihmistä. Sitten me ollaan silleen, äijä, mitä vittua me tehdään. Sitten me oltiin silleen, tiiätsä, jokainen itselleen. Tai tiiätsä silleen, että me ei voida päästä kaikki yhdessä. Niin kaikkien pitää keksiä oma keino. Mm. Sitten mä katson tälleen, mä näen, sit kävelee Luka Sabat ja Kervin Frost. Mä olin, ok, 2 lightskin äijää, ei se haittaa, siinä 3. Silleen mä näytän vähän samalta, tiiätsä, ei samalta, mut silleen, tiiätsä. Sitten mä juoksen tälleen, mä menen niitten, tiiätsä, väliin, mä kävelen tälleen lätsä alhaalla. Mulla oli vitun iso vielä reppu selässä. Mulla oli lätsä tälleen alhaalla. Mä kävelen vaan niitten kanssa, mä pääsen sisään, mä oon vaan, mitä vittua, tiiätsä, mä vaan kävelin sen poke ohi siitä. Niinku vipistä. Tai silleen siitä, mistä kaikki artistit meni. Mä menin Luka Sabat ja Kervin Frostin kanssa. Sitten mä olin vaan niille, äijä, mitä vittu, mä sniikkasin teidän kanssa ineen. Ne vaan hajas. Ne oli, oh shit, have fun, bro. Sitten mä olin vaan, mitä vittu mä edes teen täällä. Mä olin kuin vittu iso reppu seläs yksi jossain vittu hemo exclusive bileissä. Sitten mä vaan, mä chillasin siellä yksin varmaan kuin 20 minuuttia. Sitten yhtäkkiä mä katson, Vladis, mitä vittu? Sitten se on silleen, äijä, mäkin pääsin ineen. Mä olin vaan, mitä sä pääsit? Sitten se oli tullut silleen, että siitä meni A$AP Mob, siinä oli A$AP Nasty jotain. Sitten Vladis oli tehnyt samat, se vaan juoksi niiden väliin. Sitten jossain vaiheessa ne oli ollut silleen, hold on, who the fuck is this dude? Vladis oli vaan, come on bro, sinne oli vaan hype. Sitten me ollaan siellä sisällä Vladiksen kanssa. Sitten jotain, me kautetaan tälleen snappia. Yhtäkkiä Fugella my story sieltä. Me ollaan vaan, mitä vittua äijä, mitä vittu sä pääsit sisään? Sitten me etsitään Fuge sieltä, sitten Fuge on silleen, että se näki, kun oli just sitä aikaisempan kesän tää Ray Shremmerd oli ollut Suomessa. Ja sit Vladis ja Fuge oli just linkannut niitten kanssa. Sit Fuge oli hyvä pataa sen niitten poken kanssa. Sit yhdessä vaiheessa siihen vaan kurvas eteen, tietsä, joku paku. Sitten Fuge tunnisti, että oh shit, että tossa on silleen niitten poke. Että ne äijät on tulossa. Sit se poke on siinä, sit Fuge juoksee, just kun se ovi aukeaa, Fuge juoksee siihen. Sitten se Sway Lee tunnisti heti sen, se oli, oh shit, you're the dude from Finland. Your friend is the guy with the purple braids. Tiedätkö, kun Vladiksella oli silloin ne. Sitten se oli vaan, joo joo, sitten Fuge vaan puhui sen kanssa, tuli sen kanssa suoraan sisään. Mut ei päässyt. Mä oon ollut itse kanssa. Sitten me vielä jotenkin päästiin siitä sinne VIP-viin, missä oli kaikki artistit. Sinne on mahtavaa. Joo, me päästiin sinne, että äijä vittu oli paha, kun silleen mä koitin hyppää sinne vittu VIP-viin. Sitten tiiätsä, mulla oli... ilman passi tai ilman jo, rannekkaista. Joo, tiiätsä, äijä, mulla oli vitun iso, just se Paul Frankin reppu. Sitten, kun emme kelattu, että me ollaan mennessä onkin tommoinen. Siellä oli meidän kaikkien tavaroita ja kamaa, mitä engi oli ostanut siinä päivän. Mä hyppään sitten, että se aida yli. Sitten mulla on vitu iso reppu, se osui johonkin hemo iso musta ja puku päällä. So what the fuck, get the fuck out of here bro! Alkaa vaan huutaa, mä olin vaan oh shit, mä vaan dippasin siitä. Sitten me jotenkin sen jälkeen päästiin sinne. Sitten myöhemmin me vaan chillattiin siellä. Yhtäkkiä siellä on kuin vittu Tuomas Enbuske. Mut äijä, siis äijä, toi on häröä juttu. Silleen, että tässä ei se ole Sway Lee, tuolla on joku Bella Hadid ja tuossa on Tuomas Enbuske. Silleen, mikä vittu link up toi. Ja toi oli silleen vittu häröin, tietsä, silleen. Siin mä mietin, että vittu äijä, what is life bro? Tietsä, tossa on Tuomas Enbuske, tossa on Sway Lee, tossa on... Me otan joo, vittu, ihan vittu läppä. Silleen, ihan vittu. Me oltiin nyt viimekskin siellä samassa mestassa. Me mentiin Vladiksen kanssa sinne samaan artisti-impaktiin. Se bari vaan oli silleen, että tuu niin, tänne. Sitten mennin sinne. Silloin se oli vitun, tietsä, vitun säätö. Tai ei säätö, mutta silleen, kaikki oli vitun easy. Kaikki onnistui, mutta ei meillä mitään passeja ollut nyt, mutta silleen bari vaan oli, että jimi tuu tänne. Kyllä. Ja sitten toinen juttu, se oli tyyli seuraavan päivän. Tämä oli se sama kerta, kun me oltiin siellä. Me oltiin käyty jossain eri bileissä sitten. Me nähtiin jossain IG:ssä, että oli jotkut viilon bileet. Sitten
me oltiin silleen, että ok, mennään tonne, vittu, miten me päästään ineen, että silleen, alkoi olla massit vähän lopussa, oli tuli toka vikapäivä. Sitten meitä oli joku 6 äijää, sitten me vaan oltiin silleen, ok, hypätään taksiin, mennään sinne. Meidän taksi tulee, se on semmoinen musta iso paku. Sitten me tullaan siellä pakulla siihen eteen, sitten siinä on ihan vitun iso semmoinen ihmisvyöry siinä klubin ees. Sitten samaan aikaan, kun me kurvataan siihen sillä mustalla pakulla, näytetään vitun tärkeä. Se poke juoksee sieltä niiden ihmisten läpi. You got names on the list? Sitten Khalid, se meidän friendi, se on Lontoossa. Sitten se oli vaan silleen vitun uskottavasti. Yeah, fuck you mean, bro. Sitten se aina vaan aikaa. Se on silleen, tiedätkö, työntää kaikki ihmiset meidän eest. Sitten se vie meidät sinne sisään. Silleen, kaikkien ihmisten ohi, me ollaan vaan mitä vittu. Sitten silleen, oh shit. Sitten se oli silleen, oo, silleen, että aini, keit te ootte? Sitten se Khalid oli vaan, Kelly Kales and Kledos, fuck you mean, bro? Sitten se oli, oh, sorry. Sitten silleen, se oli ihan vitun läppä, silleen, me tultiin jollain vitun mustalla tilatakseen, ne luuli, että me ollaan jotain hemmon julkiksi. Sitten se Khalid veti sen roolin vitun hyvin, se oli vitun läppä. Sillä oli semmonen Supremen kiiltävä takki ja semmonen Gucci durag ja semmoset silmälasit. Se oli vaan, Kelly Kales and Kledos, fuck you mean, bro? Oli ihan vittu, sit me kaikki vaan puhutaan suomea, ei oo vittu. Vittun läppä. Eli periaatteessa kantsi ja finessi. Fake it till you make it. Niin. Sitä se on siellä se meininki paljolti just, että jengi hoitaa itseänsä asemia. Joo, just se. Mennään. Kuka oli Jimi Sulu nyt, kun sä olit siellä ja sä olit jo niinku tunnettavampi ihminen tai sillä, että jengi tunsi. Kuka oli sulle semmonen niinku, että sä et ois uskonut, että tulee puhua sulle? Mä tiedän, ehkä Ian, kun se kutsui niinku mut sinne sen pop-upiin, niin se oli ihan leijä juttu, koska se on silleen ihan sama, mitä sitä äijästä puhutaan, niin se on ollut mulle silleen tosi iso vaikuttaja. Silleen se on sama ruumiin rakenne lyhyt äijä, niin kuin mä, niin se, mä oon aina kattonut, että okei, mä voin näyttää noin leijältä, kun toikin ei näyttää. Mut se sale, en mä tiedä, sit se Cyber ja Hillsin, se Daff, se on vitu homeboy ja silleen mä arvostan sitä miestä tosi paljon. Me tullaan tekemään kyllä, niin kuin, tai just tänään puhuttiin viimeksi, senkin kai jotain tulee. Siisti kuulla tällaisia tarinoita, että ne on aina niin kuin jengi kiinnostaa hirveästi. Noi tarinat, noita on kyllä itsekin, kun on ollut tuolla Fashion Weekillä, niin on kyllä tollaisia hemotarinoita. Se on vaihtelee chance. Se on siis se viikko on sellaista, se on semmoinen festari. Tai noita juttuja, tietysti, että ne kuulostaa jältä kusetukselta. Niin. Silleen... Mutta siellä tapahtuu kaikkea tällaista. Niin, se on vaan niin kuin... Se on vittu läppä. Ja loppupeleissä ne kaikki me ollaan kuolevaisia. Jep, just sillä tavalla. Ihan sama mistä vitusta sä oot. Ja kaikki on joskus junnun finessa nyt. Niin, just se, että sun pitää vaan mennä. Ja se on just siinä se, että I have to go for it. Miten mulle tuli mieleen, oli hauska niin kuin, tapaaminen myös ton Ronnie Jane kanssa. Me oltiin se Silencios, joka on muuten vitulla ja klubi. Niin, me oltiin siellä. Sitten se äijä tulee sisään, sillä on tietysti täydellinen iho ja sillä on vedetty kulmakarvat, se on kunnon metrosäksi. Se äijä näyttää kyllä nukea. Joo, se näyttää vitun leijalta. Sitten hemomäärä chainaa silleen. Se tulee sinne sisään ja kaikki on silleen, kuka vittu tää äijä on silleen, siellä oli kaikki muutkin. Niin siellä oli silleen kaikki, me mentiin sinne Ianiin ja Bloody Diorin ja noitten kanssa, niin, mut siellä oli niinku silleen kaikki, mut silti jotenkin Ronnie Jay näytti silleen hulluimmalta. Se hohtaa, yeah. Silleen, silleen mies kuin veistos. Yeah. Niin, se oli läppä, kun me oltiin lähes sieltä. Sitten niillä oli joku keissi, ne lähti silleen juoksemaan sieltä vittuun, Ronnie J ja sen porukka. Silleen ne vaan nauraa ja juoksi niitä portaita ylös. Sitten ne juoksi mun ja Vladiksen ohi. Sitten niin kuin, ne kaikki muut jatko juoksemista, sitten Ronnie J vaan jäi siihen meidän kohdalle ja sitten katsoi mun kenkiä. Sitten se oli silleen, damn. Ja sitten se lähti taas juokseen. Ja sitten seuraavan päivänä se tuli mun DMiin. Ja senkin kanssa me ollaan oltu siitä asti silleen, toissapäivänä puhuin sen kanssa. Että sillekin mä teen niin kuin jotain duunia. Okei. Kova. Se oli hauska. Me luultiin aluksi, että ne naura meille, kun ne juoksi meidän ohi ja nauraa. Sitten vaan pysähtyi ja oli damn. Mikä se läppä oli? Bloody Dior heitti jotain Suomi. Se oli vittu läppä. Me oltiin siinä minä, Ian, Bloody Dior, sitten kaikki noita Ianin guuneja. Oltiin siinä, hengattiin. Sitten Essu oli vitun kännis. Essu on maailman paras ihminen kännis. Kaikki rakastaa Essua, kun se on humalas.
se siinä jotain häröili. Sitten se joku Ianin äijä oli jotain niinku pyysi Essulta tupakkaa. Sitten Essu oli ihan sama, että mä lähden etsiä sulle tupakkaa. Sitten se vaan, me oltiin, että Essu, mihin sä meet? Sitten se huusi, että mä tuun takas. Sitten Blood Dior niinku rupesi nauraa. Sitten me oltiin, että mitä? Sitten se vaan sanoi, että mä tuun takas. Sitten se rupesi hokea sitä, se hoki koko illan sitä. Sitten me opetettiin sille sen, mä tuun takas. Että mitä se tarkoittaa? Vitun läppä. Okei, sitten mennään tokavikaan osioon tätä meidän podcastia nimeltä. Mitä nimi on? Quickfire-sanat. Eli me sanotaan sanoi, ja te vastaatte yhdellä sanalla tai lauseella, mikä sitten tulee mieleen. Ensimmäinen sana on golf. Wang. Mikä? Wang. Okay. Green card. Mularna. Case. Mitä? Ei herätä mitään. Mä en tiedä edes, mikä se on. Palm Angels. Dänkki. Se oli hemo dänkki. Vittu jep. Mä muistan, kun siitä tuli juttu. Sitten mä katsoin niitä. Silleen, mä olin silleen, kun mä näin sen jossain silleen, yhteydessä, mä menin katsoa netistä niitä vaatteita. Ne vaan myy jotain vitun dänkki. Joo, silloin kun se tuli, se oli hemo dänkki merkki. Mutta sitten onneksi ne brändäsivät vähän uudestaan silleen. Vittu. Okei, DM. Liian täynnä. Tukos. Tokos. Liian täynnä. Okei. Menee ohi, sori. Inkivääri. Leija. Robba. Nakkisoppa. Mitä? Tää Robba teki tuolla just vittu ennen kuin me tultiin tänne. Se teki jotain inkiväärisoppaa. Ei, mä lupasin näyttää ihan nakkikeitolta. Mikä se oli inkivääri? Mä olin just kipeä, mä tein itselleni pullollisen inkiväärisoppa. Tai Roope teki mulle. Piti vähän valehdella. Nahkahousut. Drip. Hiki. Joka päivä. Alva Rauta. Mikä? Alva Rauta. Leija. Skene. Mitä? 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 Fufu. Hypend. Shout out Hypend. En mä tiedä. Musta on tehty legitjekki Hypendi. Kultajuhla. Kultaplattan. Kultahimas. Äijällä on kulta. Kyllä. Artisti. No vielä nyt, kun te molemmat sanotte Hypendi ja tolleen, niin mikä teidän niinku ekat kokemukset oli Hypendissä, mikä fiilis teillä oli silloin, kun se tehtiin? Mä olin vitu kikseis, mä olin silleen, oh shit, tätä tarvitaan. Shoutout Hypendit. Mä olin silleen, silloin kun se perustettiin, mä seurasin just niinku sun juttui. Sä testin, kuka mä olin siellä, mä olin pikkuräkis. Mut niin, mä silleen heti kun se perustettiin, mä liityin sinne. Joo, mäkin. Mut siellä vaan ei ollut silloin, En mä ostanut sieltä ikinä mitään, mutta mä vaan silleen seurasin sitä tuolla. Mun mielestä oli siistiä, että tollanen tuli Suomeen. Ja. Mä olin silleen, jes, että nyt mä voin vihdoin myydä jossain vaatteet. Kun sitä ennen mulla oli IG-kirppis silleen ennen vitu leijaa. Mulla oli babyface.shop, se on vieläkin pystyssä. Se on ihan vitun trash. Mut silleen sit mä olin vaan, että jes, että nyt mä pystyn myydä jossain vaatteet ja ostaa. Silleen oli, mä olin vitu haipeis, että joku teki ton jutun tai silleen. Sitten mennään IG-kyssäreihin, mitä jengi on laittanut täällä. Täällä on aika paljon näitä, että yritetään vastaa vaikka nopsaa näihin. Ei vastata kyllä kaikkiin, mutta tsekataan. Mikä on molempien suurin inspiraatio? Niko. Naiset. Lähtis kaikki rahasta vai rakkaudesta? Rakkaudesta. Vähän molempia. Eri. Rakkaudesta rahaa. Vittu bro, kengi haluu paalu. Mut kyllä mä rakastan tätä hommaa tämän silti, mut tiiätsä. Aika monta tullut sama kysymys, että milloin vitu leija pop-up? Se on 8.8. 8.8. Ja onko se? Se ei oo ihan lukossa, se on 8.8. tai vittu. Onko se lauantai? Joo. Onko se varjetus? Ei. Voiko mestaa julkaista? Ei. Onko tullut paljon? Joo, hullu jotte. Niin vitusti kamaa tulee sinne. Kansi tulla. Sitten täällä on englanniksi. How to start your own brand and
what it takes to keep it going. Mä en tiedä. Sä et tiedä, mitä, mitä tarvii. Se on helppoa. Sulla pitää vaan olla motivaatio ja halu tehdä sitä joka päivä. Ei se ole mikään silleen. Vitu monet tekee just jonkun IG-sivun coming soon ja sit silleen se jää siihen. Itse. Sun pitää vaan aloittaa ja sit olla active. Mut sun pitää myös tietää, mitä sä teet silleen, että et sä tee silleen, vaikka sä saisit jo jonkun backin jostain silleen paskasti vähän sinne päin tehdystä jutusta, niin mun mielestä se ei ole se juttu, vaan sun pitää tehdä silleen, että se on oikeesti silleen sua. Ja toi on niinku mun mielipide tästä. Ja musta silleen brändi vaatii vitusti enemmän kuin vaan sen, että sä teet vaatteet. Silleen jengi ei hiffaa sitä silleen. Tuohon menee vitusti ajatus, suunnittelu ja strategiointi ja jotain silleen. Mm. Se ei ole niin simppeliä, että joku äijä vaan tekee paidea ja laittaa sen myyntiä ja yhtäkkiä jengi haluaa sen vaan silleen. Se ei ole niin easy kuin jengi ehkä elää. Silleen, että sä voi vaan painaa tai paitaa, laittaa kuva IG ja sit sulla on brändi. Silleen musta toi brändi toi joku silleen sun vitu projekti. Mm. Silleen brändi on semmoinen kunnon, missä on joku lifestyle. Joo, legit. Siinä on joku juttu taustalla silleen, se edustaa jotain. Yes. Täällä on, tuleeks pupun korvalippiksiä myyntiin? Joo, tulee. Nekin tuleeks on pupun. Tuleeks niitä pupua? Joo, tulee. Mä en kyllä ommelen niitä. Joo, ei, ei. Mä en näin ommelen. Ootko tommositten käsi? Joo, hiimi ompeli. Tai mäkin ompelin vähän. Ja mä ompelin ne koneella ne korvat, mut siellä ommeltiin ne käsinkin. Te ootte vähän sanonut siitä, mut joo. Mutta mitä te tuette toiseen ja niinku teidän omia juttuja? Te ette yhdessä vissiä aika paljon kuitenkin. Joo, meillä on omat vahvuudet. Mm. Silleen niinku, mä oon aika klassinen taiteilija persona silleen, että en mä osaa miettiä silleen kaikkia silleen bisnesjuttuja ja baka taas silleen on hemo hasla. Yeah. Silleen me täydennetään toisiamme aika hyvin. Yeah. Kaikki projektit mitä me tehdään, niin me tehdään aika pitkälti yhdessä. Yeah. Ja se toimii just silleen, koska meillä on omat vahvuudet, tai silleen, molemmat tietää, mitä me osataan tehdä, tai silleen. Täällä on Robbalta aika hyvä kysymys tullut, että tunsitteko toisenne välillä jonkinlaista kilpailua ennen kuin olette tekemään yhdessä duunia? No mä oon semmonen äijä, että en mä jaa jonkun, vaikka teet sä, ei-friendin juttuja, tai silleen. Paitsi esimerkiksi, jos mä näkisin jonkun biisi, joka, koska mä mietin kaikkea tolle, hemmo, tiedätkö, business type, silleen, että jos on joku äijä jossain, ja mä fiilaan vähän se juttu, mä saatan seuraa sitä IG:ssä, mutta en mä silleen, en mitään ns. Auta sitä, tietysti kasvattaa se juttu. Mutta jos on meidän äijä, niin totta kai. Niin periaatteessa joo, tai mä tunnen kilpailuhenkeä kaikkia kohtaa, jotka ei ole silleen meidän porukkaa. Mm. Enkä mä silleen, en mä ikin silleen vähän niinku koita jotain, auttaa silleen jotain, ei, joka ei ole meidän jengi. Mä en mieti tollasia kyllä ollenkaan, että mä jätän Bakalle noin miettiä. Tota, me ei ole varmaan käyty. Minkä ikäisiä te ootte? 98, 22. 15. Onks nimi-ikä mysteeri? Ei vittu, mäkin olisin halunnut heittää 300. Vittu, ois pitänyt heittää Chief Kyshy. Okei, täällä on Fisu, tulet, missä on Fisun VR? Ei sano, tulee vittu hakee sen, se aina kysyy, bro, se venää sua tuolla noin. Nykyään se asuu vielä naapurissa. No niin, Fisu, käy hakee sun vittu lenkeä. Ah, ja itse asiassa tää pitää muistaa, näin tuossa kadulla yhden friendin, niin se kysyy, että kysy Jimiltä, että milloin kaadin levy droppaa. No siis Karti sanoi mulle silloin joskus, sanoi mulle puoli vuotta sitten, että et se tulee kuukauden päästä. en mä tiiä se. Ei. Eli Kanye meininki. Joo, mutta en mä tiiä. Kyllä se tulee. Täällä on joku kysynyt, että osaako Jimi spittaa? Olisi hullu kuulla Jimi beat. Miksi kaikki haluaa, että vittu kaikki tekee musaa? Niin. Äijä muista silloin, kun mäkään en ollut tehnyt musaa, mulle tuli silleen melkein joka viikko joku DM, milloin äijät biisi? Silleen, mitä vittuu bro, miksi kaikkea pitää räppää? Heitit se versen nyt. Joo. Spittaa. Mm. Skiddy freestyle. Ei, kyllä mä olisin leijon räppäri, jos mä tekisin musaa, mutta mä toin sinne muille. Okay. Sitten, no ihan siika paljon kysynyt, että koska tulee sun Jordaneit ja Forcee myyntiin? Saa nähdä. Mä tiedän. Sitten kun mua huvittaa. Alright, alright. Siinä oli noin. Eiköhän tää ollut tässä. Varmaan aika lailla timman pituinen jakso. Jotain sinne päin. Oli kiva, että olitte täällä. Joo, tää oli hauska. Ei, tää meni vitun nopea. Oli aika pomppiva jakso vähän. Mentiin. Tää tuli aika tälleen off the rip koko keissi. Toivottavasti jengi jaksaa kuunnella. Katsotaan, kuka tulee. Mä en ole ihan varma, kuka tulee seuraavaksi vieraaksi.
saa tosiaan ehdotella YouTube-kommentteihin, ketä haluatte Robba, nähdä. Robba, voit se räppää vähän meille? Tuleeko Robba? Skinny freestyle. Joo, heitä, please. Meille tulee skinny loppukevennys. Tuu tänne. Loppukevennys. Outro. Sä voit tulla vetää tuohon. Sä voit tulla vetää tuohon. Noniin. Joo. En mä osaa räppää. No, en mä osaa räppää. Älä mä kovin.